Tää linna on hyvin kuuluisaa tuosta metsästysasekokoelmasta ja sitten täällä on myös näitä trofeeja, kun se on suomeksi siis pääkunta. Tästä on metsästettyiltä eläimiltä niin hyvin vaikuttava kokoelma niitä. Around the whole castle is landscape art. He became very famous in Paris as an abstract painter. He developed this. So I would like to welcome you very warmly in the hunting area Opočno. This hunting area belongs to the Madame Kristina Colloredo-Mansfeld, and this hunting area is one of the oldest hunting area in the Czech Republic, and the first mentions are from the 16th century in 1590. Ja lämpimästi tervetuloa tänne metsästysmaille tutustumaan. Nämä omistaa, what was the name of the madame? Kristina Colloredo-Mansfeld. Eli tämä niminen madame omistaa nämä maat. Ja tämä on Tšekin vanhin tämmöinen metsästysmaa, että 1400-luvulla on perustettu. Tato obora byla původně asi 1100 hektarů, měla rozlohu 1100 hektarů. Ta obora je kolem dokola oplocená, části kamenů, části otevřené plotem. Ja nyt sitten on tuolla kansainvälisissä oikeusistuimissa sitten prosessi vireillä, että varmaan tulee olemaan sitten hyvin pitkä ja kallis ja monimutkainen omistajuusriita. So now this is the great example how the landscape cooperate with the architecture. Eli kun siellä kirkolla, missä pysähdyttiin eilen sen meidän kävelyn aikana, oli puhe siitä, että miten täällä on niinku tapana yhdistää nämä tämmöiset puukäytävät niihin tärkeisiin rakennuksiin, niin tässä on niinku tyyppiesimerkki siitä, että mitä se on silloin entisaikoina tarkoittanut se semmoinen käytävä. Et 4 suuntaan sitten on niinku tästäkin kartanosta tai linnasta ilmeisesti lähtenyt tämmöinen samantyyppinen. To podle bodů a ty největší beraní může vyškolat na nějakých třeba 150 000 českých korun. So if you want to get really huge big muflons, it would cost around like 100,000 and 150,000 Czech crowns. Ilmeisesti, kun en ole harrastajia, mutta ilmeisesti näissä on sitten eri päistä saa eri määrän pisteitä näissä, jotka harrastaa niitä, että kerätään seinälle päin.
to je vlastně pár ostřeletýho jelena, jo? The 3 years old. Předtím mi byla ještě špice, tu jsme nenašli. But they didn't find the first spike. So it's from the 3 years old deer. A tady ta. A tady ta. Takže to je 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8. 8. Ten jelen, ten tady ještě tady žije. And this deer is still alive here. This deer. Still alive? Still alive. Eli näitä peuroja siis ei ole tapettu, vaan ne edelleen elää täällä. So this is supposed to be a very like precious trophy, and Laga said that he would still here like 3 years more. He would stay here 3 more years. This animal if it's... Yeah, if the other animals kill. Eli tää on nyt siis semmoinen 230 pisteen trofee ja kultamitalliksi luokitellaan trofee.